Se, josta lakotat käyttävät nimeä Hei Joka, lyö tuulilla rumpua, kun jyrisee. Jyrinä tuo salamat. Ja salamat tuovat tulen. Ei kuulu mitään rumpuja. Huomio kaikki koneet. Metsäpalohälytys käy. No niin, kaverit, nyt tankataan! Tänä kesänä. Ukkot myrskyn jäljiltä. Maailman kuumimmassa palokunnassa. Tuolla palakunnit! Peiliä matalalle! On uusi tulokas. That's the Grab Hopper kilpakone! Grab Hopper! Sä oot pienempi kuin luulin. Huh? Mut ei se mitään. Kiitti. Juna lähtee! Sinä itse halusit palomieheksi. Vai ei? Kuule, Kurakylpy tietää apeita karavanereita. Bileet huvilalla tietää hilpeitä karavanereita. Ymmärrät sä? Vastaus on jep! Jep! Mitä? Mä en vaan tajua, miksi joku haluaa hypätä täysin hyvästä lentokoneesta. Eipäs, me hypätään susta! Pois tästä ilmatilasta! Anteeks! Selvä se pomo! Disney esittää. Hei, söpöli. Putosit sä pommikoneesta? Sä oot namupommi. Vanhat iskarit. Poistakaa sieltä laskutelineen. Mitä? Kokeiles! Oi, pyörät esiin, eropatti! Mä oon varpu, mut kaikki sanoo... Rouva, neiti. Neiti, joo. Varpu. Jep. Wow! Windlifter, aloita ruiskutus. Varpu, tee sammutushyökkäys palon kärkeen. Kuitaan. Herra Mayday. Kirjaks toi kaiken, mitä mä sanon? Juu. Eli se kirjoitti tonkin? Juu. Ja ton? Juu. Ja ton? Juu. Jeepulis, jee. Mä pystyn tähän! He lentävät paikalle. Tankataan ja mennään. Muut lentävät pakoon. Lennämme suoraan kohti tulta! Pidä varasi! Miten puiston eläimistö voi? Jos tuo tilalla bileesi, niin sieltä löytyy bileelukoita. Hei, hoo! Pidä hangariski! Mahtavaa! Lentskät kaksi pelastajaa. Ihan kuin mammani jalapeno chili. Tulinen. Tuplana! Laskeutuu kesällä 2014.